Mutta sitten siirrytään seniorisarjaan ja nyt jännitetään ja peukut pystyyn. Ensin katsotaan Novo Junior-tiimin pisteet 18-85, toinen tila Minetit Eliten jälkeen. Hyvät pisteet. Ja sitten Minetit Tampereen voimistelijat. Viime vuonna hävisi maailmanmestaruuden 0,05 pisteen erolla Expressialle. Sitä edellisenä vuonna MM-kultaa. Nyt tuli huhtikuun alussa Padovan maailmancupissa tärkeä voitto. 100-vuotiaista Suomea juhlitaan myös tässä ohjelmassa. Antolainen koreografi Finlandian tahtiin. Wow! Aivan upea suoritus Minetit joukkueelta, Tampereen voimistelijat. Aika mykistyneeksihän tämä vetää. Titta Heikki lähtee ja Kukkala valmentavat tätä joukkuetta ja mieletön määrä treeniä on takana. Olin katsomassa joitakin viikkoja sitten heidän harjoituksia. Pienintäkin sormen asentoa viilattiin ja hiottiin moneen kertaan ja tuo työ on kannattanut. Upea suoritus. En mä tällaista näiltä ole aikaisemmin nähnyt. Aivan upea. Näytti melkein kuin voimistelijoiden omillakin kasvoilla olisi ollut liikutusta tuossa liikkeiden aikana. Niin mieletön hetki tämä on kotiyleisön edessä olla MM-kisoissa. Sitä harva pääsee kokemaan. Yleisö nousi seisomaan. Huhhuh. Ja kuten näette, Suomi-teema, asut, hiukset, kaikki on viimeisen päälle tehty. Ja nyt vain toivotaan,